Moi, mä oon Mikko Hiisiltä Jyväskylästä. Ja jos mietitään olutpaikkoja, mistä itse tykkään täällä päin, niin Yläkaupungilta lähtisin varmaan Vakiopaineesta liikkeelle ja Alakaupungilta varmaan Härisistä, Hermannin luota. Ja sitten taas jos mietitään, että lähtisi omilla eväillä liikenteeseen, niin varmaan mentäisi tuonne Jyväsjärven rannalle. Ja se voi olla sitten Lutakko tai Mattilaniemi tai Ainolan ranta, että kaikki käy. Moi! Mä oon Hermanni Jyväskylästä ja mun ehdottomasti lempipaikka juoda olutta täällä päin on Lutakon satamassa, koska vesi, koska aurinko ja satama. You know. Ehdottomasti. Mä oon Olutsataman Roosa ja mun lempipaikka Jyväskylässä juoda olutta on Tuomiojärven rannalla, Frisbee Golf -radalla siellä viimeisen rastin päällä. Sieltä on aivan mieltomaisema. Moi, mä oon Lauri Panimoyhtiö X:ltä ja mun mielestä Jyväskylässä paras paikka nauttia olutta on Jyväskylän satama. Moi, mä oon Eetu Hangaround Nobodylta Jyväskylästä ja mun ehdottomasti suosikki paikka juoda olutta Jyväskylässä on Mustan kynnyksen terassi. Asiallinen rockibarimeininki ja ilta-aurinko, niin eihän siitä voi paremmaksi muuttua. Moi, mä oon Olutsataman Noora ja täällä Jyväskylässä mun lempipaikka juoda olutta on ehdottomasti täällä satamassa Olutkontin terassilla. Moikka, mä oon Mikko Explosivesta. Mun olutpaikka Jyväskylässä on Musta kynnys. Mä tykkään käydä pienissä yksityisissä pupeissa. Se on ehkä se syy. Morjesta, mun nimi on Jani Jyväskylästä. Toivolan vanhalla pihalla töissä. Ja missä mä tykkään käydä oluella, niin on toi uusi satama-alue. Siellä löytyy kaikille jotakin. On ravintolalaivaa, on terassia, on ruokaa, on juomaa. Siellä ihminen lepää. Moi, mä oon Pekka Jyväskylästä Hangaround Nobody Brewingilta. Mun lempipaikka juoda olutta täällä on Vihreä Haltijatar, koska siellä on rento meininki ja erinomainen olutvalikoima. Moi, mun nimi on Joonas Panimehti X:ltä. Mun lempipaikkoja Jyväskylässä juoda olutta on satama kautta Lutakka-alue tai sitten Pussikaljalla Harjulta.